Hän esittää teille kaksi erittäin hienoa biisiä. Sanni Laurikainen, tervetuloa. Aurinkoista kesäiltaa munkin puolesta teille kaikille. Numero 26, Aste Salo, saa siellä
otettua hiukan etuvaltaa. Näin vaihtuu jälleen radat tuosta lopussa ja todella rintarinnan tullaan sieltä. Numero 25, Lari Nurmi ensimmäisenä viivan yli. Roikana muista. Ja sitten seuraava vuori vastaan. Numero 22, Antti Hänninen, 23, Antti Kujanpää. Ja näin tämä suomalaista viikko. Etenee niin, että aivan alussa numero 22 jääminen on iltana ja näin seuraava suomalaiset pari sitten ensimmäisenä numero testikierroksen lopussa aivan rinnakkain tullaan tuosta alkuvuosien altaan ja lähdetään kiertämään sitä toista kierrosta. Tasaista on. Testeillä tullaan hyvin tasaisesti. Ja näin ollaan teitä lähettämättä maalia. Hänninen saa maalin tullessaan tuon ylemmän sadan ja ottaa nopeamman ajan. Ja seuraava pari matkaan. Minä numero 14, Jesse Viljakainen. Ja Jesse Viljakaisen kaverina tälle supertestille puolestaan numero 21, Emil Helander. Jesse Viljakainen kuljettaa Husqvarnaa. Ja Huomenna on siinä muotopalvelu. Ja ensimmäisen kierroksen päätteen. Alle 19-vuotiailla aletaan sitten lähestyä tuota sarjan kärkijoukkoon. Näin saadaan kuitenkin tämmöinen pari maaliin. Numero 21, Emil Helander, 2 minutes 8 seconds. Eli Jesse Viljakaisen aika 2:08. Kun Emil Helander ajoi noin 2:08. Niin ja sitten matkaa seuraava pari. Numero 7, ensimmäinen. Numero 9. Josip Martti ja Espanjan. Tässä seuraava kilpailija pari. Numero 7, Josip Martti, 9, Espanjan. Josip Martti ja Espanjan.
aika paitelee menevään. Vähän umepastamisen näköistä, mutta ainakin siellä tulee ihan pystyssä. Tullaan ensimmäiseen kierrokseen loppuun. Numero 9. Espanja. Ja numero 7. Marini Suomi. Vastakkain tässä parissa. Ja kyllä, niin kyllä Espanja poissa tulee. Tulee vielä toisella Andrella. Sillan päälle, kun annan maulin ajamaan nää tuleen tuon.
kisoja aika pitkä näyttää kyllä nyt Italian pojan edumatka olevan. Mutta hyvin kyllä siellä tulee vielä ruotsalainen ja tulee tuo viimeisen kunta niin kovaa, että on nopeampi loppujen lopuksi. Ruotsi, Benjamin Herrera, mutta startiviaikkiekon mutkaan hiukan, tämä on Numero 53, Niko Aitta, joka on
Tasaista mäntöä.
kierroksen alku päättää. Numero 24, Toni Holopainen tällä hetkellä. Jukola on nopeasti. Näin olisi Jukola myöhemmin.
kortin ali. Ja seuraavaa pari numero 6, Nikola Grossi Italia. Numero 10, Tommi Töntöllä Ruotsi. Thank you.
Toisen kierrokseen on ollut päästä.
tuota toiselle mennään sitten Katriineen. Ryhjelmuskoon johdollaan. Toi norjalainen numero 66 menee Askelanda. Joutuu tällä hetkellä pyymään tässä parissa on aika merkeä kuuhon ja terästä hinta ja Thank you.
Ja seuraava pari matkaa, ja sitten on suomalaisväliä. Radama numero 19. RH:ta Hanna Mertsalmi. Ja Hanna Marina. Oliko siellä Esmeralda? Anna Parissa, Anna Parina liikenteessä, kyllä, edetään suomalaiset pari. Numero 19, Anna Mertsalmi, ja numero 25, että Esmeralda liikenteen. Ensimmäisenä Alankoa kohti
tämän Pertettiin maalia. Näin on Tujalako. Maalilla Pertettillä. Amanda Elvin, Ruotsi. Numero 92. Soni Jardina, Etelä-Afrikka. Tässä parissa. Eli skandinaavis-afrikkalainen pari tällä kertaa ladulle. Numero 14, Amatelkina, Ruotsi. Numero 92, Toni Jardin, Etelä-Afrikka. Ranskaan Geraldine Bornell ja
pääsemässä toiselle kierrokselle. Kaistat on ensimmäisen kerran vaihdettu. Ja nyt sitten kärjestää numero 9 Gemma Wilson, Australian nainen mie. Ja numero 8 Geraldine Fornell tulee siinä sitten. Tessissä. Vuosiluvun 5 vaiheessa Antsin aikana numero 96, Ryder Nasser,
Ruotsin Roomen tyyperi jatkaa.
toisena. Uudempi pitää on kierrokselle. Come on.
ehdottiin, niin tiimikoveri C1-luokasta Guerrero ja onko siinä painelevat menemään toisman kerrostaan. Ja sitten saadaan ne tuota viimeinen paljalko sitten kärkipariin maaliin. Nambesin on hiukan nopeampi. Varminiissa 47 seconds for Ryder Nambesin. And Ah!
Ranta, Britti Italiassa, Borganta Espanjassa. Siinä tämä kattikko, joka painelee nyt Rene Jukanenella. Tuo on
Ja näin tarkkaan pari, Matti Oikari,
Räskin maaliin ajassa 2.08. Skyfall Rider number 33. Ja sitten seuraava pari vastaan. Siinä parissa numero 10 Helsingin on Ruotsi. Ja hyvä kohta herraa numero 32. Viime vuoden viisinkertainen Suomen mestari Toni Eriksson. Thank you.
Kuka edellä? Kuka kierrokselle? Varpa 8. Mamien. Ja sitten seuraava pari lähdössä tälle kontekäämään supertestille. Ja seuraavassa parissa numero 85 Aikar Leo Eesti ja numero 7 Antoine Vaseen Ranska. Leo Juukanna nopeampi tuossa starttikirjyksessä. Mutta sitten mennään Vassetin johdolla. Ja näin mennään sitten tässä parissa toiselle kierrokselle Aikar Leo siinä johdolla. Antoine Vassein kakkosena. Leokilla toki oli sitten vieläkin tuossa tuo nopeampi toista käytöstä lisään. Tuossa Kaikkonen vaihto paikassa ensimmäisen kierroksen loppupäässä. One minute, 51.
muuten sitten ainoa kilpailija, jolla on nelitahti pyörä tässä E3-luokassa. Ja kaikki muut ajavat noilla isolla tahtilla. I think I gave it.
particular place for your enduro career. I remember that it was your first enduro world championship race ever. It was in Finland in Mikkeli 12 years ago or something like that. Yeah. It's amazing. It's 12 years coming every year here for the world championship. And I raced here in Heinola in 2005, 2009, and 12. But it's amazing. Näin, ei vaan selvä teistä, ei muuta kuin kiitoksia ja hyvää matkaa lauantaiin ja sunnuntaille ihmisille, kiitän. Hän oli sitä mieltä, että matkahan oli oikein mukavaa tämä supertesti ja ei muuta kuin no, sitten vaan vähän ruokkua, kuullaan hyvät valmistautumiset täällä lauantaille ja sunnuntaille ja tiukkaa kilvanajoa yrittää totta kai tehdä parhaansa ja totesin, että kivahan se on aina Suomeen tullaan, koska tosiaankin 2002 enduro-ura alkoi Suomessa nimenomaan.